Hei, olen Ville Karinen, Vantaan Vasemmistoliiton puheenjohtaja, Vantaan kaupunginhallituksen jäsen ja Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen varavaltuutettu. Olen myös ehdolla kunta- ja aluevaaleissa Vantaalla ja Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella. Kunta- ja aluevaaleissa on kyse Vantaan ja Keravan asukkaiden hyvinvoinnin kannalta välttämättömistä palveluista ja päivittäisen elinympäristömme laadusta. Ihan ensiksi toimivat kunnolliset julkiset palvelut. Meillä on oltava toimivat sosiaali- ja terveyspalvelut. Lääkäriin on päästävä kohtuullisessa ajassa silloin, kun sitä tarvitsee. Jokaisella ikäihmisellä tulee olla oikeus arvokkaaseen ja ihmisarvoiseen elämään. Myös ympärivuorokautiseen laitoshoitoon on päästävä silloin, kun kotona asuminen ei enää onnistu. Kotiin tuotavia palveluita ei voi myöskään korvata digipalveluilla. Jokaisella vantaalaisella lapsella tulee olla yhdenvertaiset mahdollisuudet. Sen perusta on laadukas varhaiskasvatus ja koulu. Harrastaminen on Vantaalla hyvin eriytynyttä. Niillä alueilla, joissa esiintyy enemmän pienituloisuutta ja köyhyyttä, myös lapset ja nuoret harrastavat vähemmän. Harrastamisen hinnat ja erityisesti tavoitteellisen harrastamisen, kuten kilpaurheilun kustannukset, ovat viime vuosina nousseet monille perheille ylitse pääsemättömäksi. Kaupungin on tehtävä kaikkensa, jotta saisimme harrastamisen hintoja kohtuullistettua. Asumisen Vantaalla on oltava kohtuuhintaista, laadukasta ja asuinalueiden tulee olla viihtyisiä ja turvallisia. Kaikkialla Vantaalla on oltava toimiva joukkoliikenteen verkosto. Lähiluonto on keskeinen viihtyvyys- ja vetovoimatekijä Vantaalla. Siksi meidän on suojeltava sitä. Kaavoituksessa on aina huomioitava luontoarvot. Vantaa ja Vantaan ja Keravan hyvinvointialue ovat todella suuria työnantajia. Kaupungin ja hyvinvointialueen henkilöstöpolitiikan tulee olla ensiluokkaista. Palkkauksen tulee olla oikeudenmukaista ja työolosuhteiden kunnossa.